Mobile Hybrid Challenge number 2. Big Game Hunter. Eli tää on sitten ajastettu tehtävä. 6 Cobra Droneja pitää tiettyä aikaansa alas, että saa tähtiä. Selemä homma. Eihän siinä muuta kuin mokailemaan. Ihan eri suunnalta kuin äsken. Otetaan siitä ensimmäistä. Siis 2,5 minuuttia. Se on ihan... Se tulee suoraan eteen tuo. Vaikeekka. Ei ollut edes vaikeekka, no eipä. Katsotaan seuraavaksi.